esittele siis. Ei, älä. Se video. Onko se video? On. No voi haista pikku. Mä en saa tätä Mä en pysty. Mä On en se oo pelkkää absintti. maistaa. Lisa vaan niinku on. No en kyllä sulle anna yhtään. Pystytassi. Noniin. Eetukin on täällä. Nyt. Kaikkea, joo. Sofia ei tuolin alla vielä. Mä en pysty jos nauraan kunnolla, kun mä sattuu viekin. Anja taito absintti shoti. Joo. Vittu. Mä muistan toi Mä oon ikuisesti. tyyliin Hei, pullona. tiedättekö te ne kosit, ne kasvaa järvien rannoilla, ne mitkä haisee tosi vahvaa? Rantakorte. Ei kun ne mitkä haisee tosi vahvaa. Ne sikarit. Siis ne mikä näyttää järvien sikareita. rannoilla. Ulpukka. Ei kun rannoilla siellä penkereillä. Ruoho! Semmonen mikä hirveästi haisee. Ei tää maistuu ihan samaa. Se on vitu ulpukka. Ei, ulpukka kasvaa siellä sisällä. Just. Siellä järven sisällä. Anssi just ajettu ruohoon. Ja nyt tulee